Elikkäs, tänään ollaan täällä Kokkolassa kampushallilla Urbanlan Winter-tapahtumassa. Tänään on ensimmäinen ilta käynnissä ja porukka jo kovasti siellä pelailee. Ja käydään porukalta kyselemässä illan fiiliksistä vähäsen ja käydään katsoa, jos löytyisi kotiin tämmöiselle Ducky One 2 mini-näppäimistölle. Käydään katsoa, minkälaisia näppäimistöjä porukalla on. Jes, ei muuta kuin mennään. Saako häiritä? Joo. Voi että, nyt sä tipahit alas, kun mä aloin häirittää. Onko omat hanskat ja puukko? Joo. No nyt on kyllä hieno setti. Sulla ei oo tuo näppäin semmosessa CSGO-kulmassa, tai Ei. CS2-kulmassa. Joo. Onko sä mikä ränkki? En oo kovin hyvä orpa. Premier-ränkki mulla on mulla ei sitä tällä hetkellä ollenkaan, kun mä en oo pelannut sitä kuukautta. Mä en saanut sitä vielä tänään. Okei. Mikä sä oot ollut? Mä olin mun mielestä korkeammalta joku 5.304. Sulla on vähän isompi koppa mukana nähtävästi. Joo. Sillä kyllä on koko ajan, siellä on kaiken maailman ledivalot Joo. vilkkuu. Mitäs osia siinä on? Kerro. Sieltä luntataan. Mitä osia tuossa koneesta löytyy? Siinä on GTX 1060 ja ikähän Ryzen 5 2600, että aika perussetit ja 16 gigaa ramia, mutta vähän pitäisi päivittää. Justi. Hei, jatkakaa laneja ja Joo, kiitos. pelaamista. Jes, kiitti teille. Terve, terve. Saako häiritä? Mites sen kummemmin? Sulla on vähän vanhempaa kalustoa mukana. Jep. Mikäs tää on? Se on vanha Nessi. Tämä. Sulla on vähän pelejäkin mukana. Kyllä. Mikäs on sun lempparipeli tällä laitteella? Se oli todennäköisesti tämä Journey to Silius. Joo. Mitäs siinä pitää tehdä? Se on semmonen tätä side-scrolleri, tätä ammuntapeli, tätä Megamanin malainen, jos mä nyt tätä mihinkään tämä kuvailisin. Sulla ei oo mitään tietokonetta tai mitään niinku nykylaitteita mukana. Eipä sen kummemmin, mulla on silleen hätävaralta, jos mä tarvin läppäriä täällä, niin mulla on läppärin mukana, mutta just ei oo niinku silleen aietta paljon pelailla sillä. Kyllä. Tuossa on mahtavaa kyllä nähdä tämmöisiä vähän vanhempaakin laitetta täällä muiden tietokoneiden ja pleikkareiden seassa. Sitä mäkin ajattelin ja sen takia mä toin nää itse asiassa, että vähän justiin tätä vierailijoille ja justiin muillekin vähän niinku voi vaan katsoa vähän niinku nähdä tästä ja että joo, tähän tuommoinenkin on täällä. Kyllä. Hei, ei muuta kuin jatkaa lanittamista ja oikein mukavia pelihetkiä. Jes, kiitos. Jes, kiitos sulle. Etittekö te niinku se, jolla on Vaskin näppäimistä? Kyllä. Onko tää ehdokkaana? Mikä näppäimistä se on? SteelSeries. Anna mä luntaa. Lunttala. G6V2. Okei, onko se Toimiva. kuinka vanha? 8 vuotta ehkä. 8 vuotta. Ton palvelu En osaa hyvin. sanoa. On siis tää niinku, Eski meni rikki, niin se vaihtui tommoseen nappiin, missä lukee pause ja break. Eikö se niinku aja sama asia? No kyllähän se eikä sen pitäisi olla. Mitäs sä oot pelaillut tänään? Piti vähän kaikenlaista pelaa, mut kun tuli tylsää, niin mentiin nyt tätä Euro Truck Simulatoria. Noniin. Mutta niin, Fortnitea, tietenkin LOLia ja Joo. Ootko sä osallistunut mihinkään komboihin? ei noihin ennakkokompoihin, mut niihin, eiks niin yllätyskompoihin voi niinku osallistua sit? Pystyy. Jep. Kyllä. No niihin sitten varmaan. Niihin sitten. Kyllä. Hei, ei muuta kuin jatka ajamista. Kyllä. Aja rauhassa, Joo. ettei tuu kolareita. Jep. Ja saatetaan palata myöhemmin. Okei. On ehdokkaana. Okei, no niin, yes. Jees. No niin, kiitoksia. Kiitos. Morjes. Morjesta. Saako häiritä? Häiritse pois. Sulla on striimi täällä käynnissä. Tuuraan kaveria, kyllä. Tuuraat kaveria. No se on. No sulla silti on striimi käynnissä. Kyllä. Jees. Montako kattoja siellä on? 32. 32. Millä nimellä? Kusiruntti. Mitä täällä tapahtuu? Siinä. Onko se sun striimi? Joo, mun striimi. Mitä- Mitä tää? Mitä sä yleensä striimailet? Just Chatting ja sitten Phasmophobia. Sitten pelasin tänään Minee ja kokeilin Lethal Company, mutta se ei ollut oikein mun juttu. Aiotko sä koko Urbanit striimailla? No ei, mä striimaan vaan niinku joku 3 tuntia putkea ja sitten joskus 6 aamulla nukkumaan ja sitten päivällä taas striimiin ja näin. Kyllä. Eli mikä oli nimi?
Kusiruntti. Eli kusiruntti. Menkää seuraamaan. Kyllä. Jes, kiitoksia. Morjes. Saako häiritä? Mitä sä oot tullut tänne pelailemaan? Mitä kaikkea nyt? Minecraftia, Warzonea, Rustia, Gmodia, Runea. On vähän kaikkea. Noniin. Sulla on vissiin kaveri mukana. Jes. Teillä nähtävästi on striimikki käynnissä. Ei ole vielä käynnissä. Ei oo vielä. Pikkuhiljaa nyt juttuja, niin sitten sitä pistää pystyyn. Minecraftia meinaat. Joo, ainakin aluksi laitetaan vähän mineä sen pyörimään, niin kattoo. Mikä tää näppäimistö on? Joo, no niin, siis. Tää on tosiaan, löysin tää jostain hyllystä. Mulla meni entinen näppäimistö vähän hajalle, niin piti ottaa joku uusi näppäimistö tilalle vaan. Sitten tää tuli tilalle, mutta muuten näyttää ihan ok. Joku Asuksen 30-tuumainen oli. Ja sitten loput speksit näkeekin tästä oikeastaan. Inteli tuo i5 12600 KF, joka on klokattu 4,9 GHz suunnilleen ja 4,60 ja sitten 4 terainen SSD ja niin. Se on aika kova mylly. Joo. Et kyllä sillä pelejä pelailee. Kyllä. Sulla nähtävästi puuttuu nappikin tuosta näppäimistöstä. Joo, no se ei ole mikään oleellinen nappi, niin se haittaa. Joo. Mutta kierretään ja katsotaan. Yes. Saatetaan palailla myöhemmin. Yes. Kyllä, kiitos sulle. Yes, kiitos. Kyllä kuule vaan tuntuu, että kaikilla on niinku hyvät näppäimistöt. Tämmöset. En tiedä, onko se jouluaika, että kaikki ostanut uudet ja näin edespäin. Mitä sä teet mun paikalla? Niin pakko. Näytäpä kameralla. Joo. Terve, kuka sä oot? Ei olekaan ikinä nähty. Savu. Mikä? Savu. Se on vähän niinku möyhy. Se on vähän niinku möy. Mitä sä ootko tullut ihan Kokkolasta asti? Kyllä. Joo. Mitäs pelejä sä pelailet? Mä pelaan täällä Fortnitea ja Counter-Strikea ja World of Tanksia ja kaiken näköistä. Kaik- Veikkasta teille. Mä voin myöhemmin tulla. Mä mietin, että mikä on sun lempiskini Fortniteissa? Nyt pistit kyllä pahaa. Sanoit, että se on Renegade Raideri. Se on Renegade. Se on se. Mutta kyllä, kiitos sulle. Saako haastatella? No toki. Sä täällä pelaat Fortnite. Joo, mä oon ihan paska. Se näkee tästä kapulasta. Sä pelaat pleikkari ohjaimella tietokoneella. Joo, mä oon niin paska katon näppiksen. Mä en oo ikinä vaivautunut opettelemaan, kun mulla oli pleikkari joskus muksuna. Mut miten jos sä pelaat tietokoneella ja pelaat sitten ohjaimella, niin tuleeko siinä aimassistia? En mä tiedä. En oo ikinä selvittänyt, mutta veikkaan, että joo. Okei. En mä muuten osuus. Joo, mä en oo kyllä ikinä kokeillut, että jos tulee aimassista, niin sitten vois kokeilla ohjaimella. Niin. Mikä näppis sulla on? Tuo on Deltako joku paska. Joku ihan skeiden näppis. Deltacon paska. No joku paska halppis näppis, minkä mä joskus ostin. Mutta onko palvelu hyvin? On, Deltako on varmaan paras näppis, mitä voi olla. Äsken se oli paska. Joku paska. Ei mä siis, tuo on paska, halppis paska. Halvin Niin, mitä niin. on vaan saanut. Joo. Mutta siis Deltako yleisesti on kuulemma hyviä näppiksiä, niin kuin muillakin kavereilla on melkein kaikilla. Hei, jatka pelejä. Joo. Kiitos sulle. Saanko häiritä? Ootko ekaa kertaa laneilla? En. Näin mä vähän kuvittelin, on ennenkin nähnyt sut täällä. Mitäs sä pelaat? Pelaan tämmöstä Mad Maxia. Mad Max. Mä oon kuullut siitä, mutta en oo ikinä vielä nähnyt itse peliä. No joo, tää on vähän vanhempi peli, mutta mä justi ostin sen tätä varten. Okei. Mitäs siinä niinku pitää tehdä? Se on vähän sama kuin niissä leffoissa, että pitää selvitä tuolla hiekka-erämaassa. Joo. Sulla on oikein hieno tommonen puupää tossa. Joo, se on mä oon tehnyt malliksen joskus oppilaalle, että voi tehdä koulussa tommosen kuuloketelineen. Okei. Mahtavan näköinen. Kiitos. Hei, jatkakaa laneja ja kiitoksia sulle. Kiitos samoin. Yes. Morjesta. Moro! Oot täällä pelailemassa. Kyllä. Onko CS2 hyvä peli? Ei. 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 Ei.
On se ihan hauska. Mikä on parempi? En mä tiedä. Kyllä CS2 ihan menee. Oho, siellä missattiin kovasti. Tässä vähän testataan meidän Lani Serjovua porukan kanssa. Kyllä, se on erittäin oikein. Pelaatko sä pelkkää CS2 täällä? Joo, no en mä tiedä, mä pelaan vähän kaikkea. Enemmänkin mä soitan musiikkia, äänentoista sun muuta, mutta kaikkea mitä porukka pelaa, niin mä menen mukana. Se on erittäin hyvä. Mikä tää sun näppäimistö on? En kuule tiedä, en osaa sanoa. Tää on niin vanha, tää on erittäin vanha näppäimistö. Mutta se on pelinäppäimistö kuitenkin. Joku semmonen. Ilman kytkimiä ja Joo, kaikkea näitä. Kyllä. Onko se vaan yksi väri? Joo. Joo. Hei, jatka sää pelejä. Kyllä. No niin, moi moi. Jes, elikkä meillä on voittaja selvillä. Mennään käymään hänen luona. Se oli aika selkeä voitto hänelle, mutta mennään nyt. Ja täällä tosiaan kaikilla tuppas olemaan aika hyvät näppäimistöt ja näin poispäin, niin mennään nyt hänen luo ja onnitellaan häntä. Terve taas! Päivää. Näppäimistö toimii. Joo, toimii. Toki onhan tuossa tuo, että Spacebar on katkennut, mutta ei mitään. Näytäpä. Se on tuossa on katkennut, kun pelasin Warzonea tuossa alkuvuodessa, niin vähän meni huonosti, sanotaan näin. Joo. Mutta niin. Kyllä. Hei, mä uskon, että sä oot ansainnut tän näppäimistö. Sulla oli Urbaneitten, en nyt voi sanoa, että huonoin näppäimistö. Kuulostaako se pahalta? Sieltä Dagi One 2 Mini. Ole hyvä. Kiitos. En tiedä, haittaako sua, että siinä ei oo mitään noita numpereja näitä. Ei haittaa, Se on oikein pieni näppäimistö, mutta Joo. hei, paljon onnea ja ei muuta kuin kovia pelejä sillä. Yes, älä riko spacea. Joo, ennen. Yes, paljon onnea. Noniin, näppäimistö lähti uudelle omistajalle ja oli ansainnut se. Ei muuta kuin seuraava videon pari. Kiitoksia teille.